lisää eläimiä, mutta vihdoin Pyry ja viheltäjä selvittivät arvoituksen. Mitä on tekeillä? Mikä paikka tämä on? Etkö näe? Eläintensuojelualue, niin kuin Valkopeuran puistokin. Katsos, ihmisten mielestä meitä oli siellä liikaa. Siksi he tuovat osan tänne. Sillä välin Pöllö oli täpärässä tilanteessa puolisoa etsiessään. Hei Rollo! Kärpät olivat mielissään, kun Rollo palveli heitä. Loistava kärpä, koira. Oi, miten hauska kuulla. Pitkä häntä vierailulla. Nyt hurmaaja. Olen puoli unessa. Peurat ovat kiimassa. Meidän täytyy ehtiä katsomaan. Ärjy voi saada menilleen. Toivottavasti saa. Se kamala meny oli, ne kilpailevat. Ja se, joka voittaa, johtaa laumaa tämän vuoden. Nuoret urot mittelevät voimiaan Ärjyn kanssa. Mutta Ärjy on liian vahva, liian vahva. Hakkaa päälle, näytä Ärjylle. Niin, hakkaa päälle, näytä Ärjylle. Kumpa Ärjy jäisi toiseksi? Uusi laumanjohtaja olisi varmaan parempi. Tuo toinen peura näyttää kiltimmältä. Minä olen kiltti. Kyllä kilteimmästä peurasta pitäisi tehdä laumanjohtaja. Sanoin, voi tehdä mitä vain. Tule myöhemmin, minua väsyttää. Ikä alkaa painaa. Ei minua, mutta varmaan jonain päivänä se on edessä. Kun vanhenee, on sentään lohdullista nähdä suvun kasvavan. Ja kasvavan! Ja kasvavan! Herätinkö, oi anteeksi. Kukas heräti ketun? Hän on väsynyt. Hän on väsynyt. Ja vanha. Mitä asiaa, saastaiset rotat? Vai saastaiset? Kastaudun lammessa joka aamu, vai mitä? Joo. Kastautuu. Tulitte kai tappamaan minut. Se voi onnistuakin, mutta ensin tapan yhden teistä. Sinut, kunkku. Minua pelottaa. Katso tänne, repolainen. En tullut tappamaan sinua.
Tulin vain ystävällisesti ilmoittamaan, että sinä ja joukkosi saatte häipyä. Menikö perille? Me emme häivy. Taistelemme. Meitä pitkähäntiä on liian monta. Liian monta vanhalle ja väsyneelle repolaiselle. Turha keksiä kettumaisia konnuksia. Saan niistä tiedon omia teitäni. Häipykää, hei! Kälytys, mäyrä, kälytys! Missä? Kuka minä olen? Kulkuri käski kysyä, tuletko katsomaan peurojen kiimaa? Aika väkivaltaista se on, mutta kulkuri tuntuu nauttivan. Ehkä se huvittaisi sinua. Ei, et kai voi huonosti. En ollenkaan. Kiitos. Minä vain ilostuin kovin, kun näin sinut. No, kiltisti sanottu. Tuo rotan haju. Se tuntuu kaikkialla, täälläkin. Oho, voi kettu. Käske kulkuria kutsumaan ketut koolle. Ja kyy ja kiemura tulkoot myös. Hyökkäämme rotan. Tien päämajaan. Voi hirveä, miten pelottavaa. Kurimus. Piikki, kerro nyt, missä rottien päämaja sijaitsee. En tiedä. Tietää varmasti. Niin tietää. Minäkin tiedän. Nyt taidamme olla tuhmia hänelle. Hiljaa, Hoppuli. Ei aina voi olla kiltti. Oh, eikö? Hei, Piikki, kenen puolella olet? Sehän nyt on selvää. Meidän puolella etkö vain? Kerroin Piikille meidän valastamme. Hän on yksi meistä. Jos hän on yksi meistä, miksei hän kerro, missä rottien päämaja on? Minä tiedän sen paikan. Minä en tiedä. Kani tietää. En ole mikään kani, mutta tiedän, missä se on. No, sano sitten. Ajattelin, että rotta kertokoon. Hyökkäämme heti pimeän tultua. Tuo on se paikka. Synnyin siellä. Vai siellä se on? Konna puhui totta. Niitä on liikaa, että saisimme kaikki tapettua. Mutta sanotaan 6 mieheen. 10. 6. Tulemme taas huomen illalla. Ja ylihuomenna yhä uudestaan, jos on tarpeen. Tapan 10. Metsästäjiäkö? Oliko koiriakin? Rottia. Aa, voititteko? Voitimme kai, eikö vain? Emme, hävisimme. No kylläpäs voitettiin. Mäyrät tappoivat ainakin 100 rottaa ja kyy ja kiemura panivat parastaan. Yhden tekevää montako kertaa hyökkäämme rottien kimppuun. Emme silti saa tapettua tarpeeksi. Miksei mukaan? Me onnistumme.
Rottia on liikaa ja lisää tulee. Metsän joka kolosta löytyy rotan pesä. Uusia virkeitä pesueita syntyy joka viides minuutti ja seuraavan täyden kuun aikaan ne jo taistelevat. Lisää ja lisää aina vain. Entä jos hyökkäämme joka yö? Meitä ei ole tarpeeksi. Katso meitä. Kauanko me tätä jaksamme? Rohkea sinä ainakin olet. Niin kuin Hoppuli. Huomasitko, oliko hän ystävällinen myös Rotille? Keksisinpä toisen keinon päästä eroon Rotista. Taidan olla liian tyhmä. Voi olisipa pöllö täällä. Huhuilinko unessa? Oh, kyllä varmaan. En ollut minä. Se oli joku uros. Noin huhuilee komea urospöllö palatessaan aamulla varhain onnistuneelta saalistusretkeltä. Sotti sydämestä. Ihan pelästyin. Pyydän anteeksi. En tajunnut, että olette pöllö. Luulin, että joku yrittää matkia pöllöä ja houkuttelee ansaan minut. Nykyään ei voi olla varma. Tokihan. Olen pöllö. Niin, aivan. Näin sen. Vähän rupsahtanut. Mitä? Olen ollut saalistamassa koko yön. Vai niin? Totta kai, juu. Huhuilemmeko yhdessä vähän mitä? Eihän päivää ole liian pitkällä. Ei varmaankaan. Sehän sujuu. Miehenne viipyy. Mitä? Minä olen perheetön. Onko miehenne kuollut vai? Lensi voimajohtoon. Mitä? Olen naimaton. Kuinka? Olen naimaton. Sehän on kumma. Ette ole mikään tyttönen. Mitä? Kun nyt tuli puheeksi, voisin, minä olen tietyn paljon nuorempi, mutta poikamies olen minäkin, olen aina ollut. Parempi niin, ei tule riitaa. Olette kai samalla kannalla, mitä? Olen minä. Parempi yksin. Huhuillaanko taas? No, mikä siinä? En ole etsimässä puolisoa. No, en minäkään. Että tulee se asia selväksi. Kas näin? Huhuillaan. Huhuilette niin miehekkäästi. Onna on toki älykkäämpi kuin sammakko, mutta kettu on. Se sinun täytyy myöntää älykkäämpi kuin rotta. Piki! Piki hoi! Huu! Kuka olen? Kuka olen? Ko
konkko, konkko, konkko. Mikset kertonut kunkulle, joka rakastaa sinua kuin omaa lastaan? Mikset kertonut, että oli tulossa hyökkäys? Hyökkäys minun pesääni, missä nukun! Oli käydä huonosti! Tarkoitus oli. On tulossa. Jos he hyökkäävät uudestaan, etkä ilmoita kunkulle, kuka minä olen, pääset hoitoon. Yhden jos toisen hoitoon. Ja varsinkin minun hoitooni. Hyvä poika. Hei, Piikki! Missä kävit? Veikkonen, eikös meillä ollut kiintoisa keskustelu? Mistä se nyt olikaan? Viiltäjä! Viiltäjä! Oi! Tule alas! Oi! Veitkö viestini Reimalle? Minä unohdin. Minua hävettää kovasti. Olet kurja, hyödytön vaappuva pulu. Edestakainen lentely uudelle eläintensuojelualueelle vie minusta mehut. Pääni on täynnä viestejä ja eläinten lennätys sieltä takaisin kotiin. Totta se on, minä vaapun. Vaapun ihan liikaa. Se oli viimeinen kerta viimeinen. Oi sinäkö? Ihanko totta? No totta on. Minä luulin, etten näe sinua enää koskaan. He, oletko kuullut sodasta? Sodasta? Kummaa tapahtuu. Se villikissako taas! Toivo! Kärpät! Täällä on Rollo, kärppäkoira. Toin teille isännän päivällisen. Toivo ja Lempi, odottakaa. Isänne on syönyt vain myyriä tässä ihanassa paikassa. Antaa hänen aloittaa. Oi saanko minä?
mielenkiintoinen tilanne. Pennut ne on minullakin paljon huolta. Miau! Älä pelkää, minä kyllä autan sinua. Oi Elsa, lapsesini! On. Emme ole kiviä, vaan tuota noin hilpikonnia. No. Oi, pelastitte kaksoset. Kiitos. Oli ilo olla avuksi. Kärppäkoira. Oi, Rollo. Urhea kärppäkoira. Tämä on väärin. Vai pakoilet sinä minua, pahankurinen rakki? Enää et pihistä ruokaani. Kytken sinut ketjulasikaan. Etköhän opi? Me ollaan